kaupunkien aaltoja. Marraskuu. Ihmiskunnan sormisuussa katsotun luonnon arjen täällä liikkuukaa. Täällä pikkuhiljaa pohjaa poltetaan. Marraskuu. Kaiken tämän keskellä sua hiljaa eikä löi. Mattomi kanssa kellarilla. Yritin miettiä, että mistä mä kirjoittaisin lauluja.
Niin yhtenä iltana mä menin semmoselle kadulle, missä oli baari, jonka nimi oli Vollenpotkubaari. Mä ajattelin, että toi on niin älytön nimi, että toi on pakko kirjoittaa lauluun. Niin mä kirjoitin sen tähän voipallobiisiin. Meni 2 vuotta ja tästä biisistä oli tullut hitti ja meistä oli tullut hieno iso bändi. Niin me mentiin Kuopion keikalle ja päätettiin mennä seuraavana aamuna aamukahville Vollenpotkubaariin. Me mentiin sinne ja siellä tiskin takana seisoi semmonen kaunis, mutta hiukan väsineen näköinen omistajata. Me tultiin siihen tiskin eteen ja me sanottiin hei, että hei, me ollaan se bändi, joka on tehnyt voipallon biisiä, jossa kerrotaan Vollenpotkubaarista. Se hymyili hienosti ja sanoi, että kiitos pojat. Mä kysyin siltä, että onko sä huomannut mitään jutskaa, että tuleeko ihmisiä enemmän tai jotenkin, kun se on mainittu tässä laulussa, että voi pojat, voi pojat. Te ette tiedä. San Franciscosta tuli 700 hippiä eräänä aamuna jonottamaan tuon ulkopuolella. Ne halus kahvia, pullaa ja ruokaa. Melkein kaikkea multa löytyi. Sitten Vaasasta tuli 13 hiihtäjää. Ne pani sukset oven ulkopuolelle pystyyn. Ja reput siihen ja kiväärit siihen viereen. Ja tulivat kahville tänne. Pieksämäeltä tuli 7 tilausajolinja-autoa. Ja ne tuli kaikki tänne ja se kaikki huusi pieksämäkeläiset tai huuta, että kahvia, kahvia. Ja mä oon aika väsynyt, että kiitos pojat tästä. Mä haluan palkita teidät jollakin hyvällä, kun te olette tehnyt tämmösen hienon jutun. Se kumartui sitten tiskin taakse ja se nosti sieltä pienen pahvilaatikon, jossa oli Vollenpotkubaarin kuulakärkikynä. Se antoi meille jokaiselle Vollenpotkubaarin kuulakärkikynä. Me oltiin niin iloisia, että me ruvettiin ihkumaan. Niin yhtäkkiä tapahtui jotain ihmeellistä. Kuului puh ja pö. Ja katosta alkoi kasvaa semmoista keijupöllöä. Ja siitä kauniista, mutta väsyneen näköistä omistajattaresta, siitä tuli hyvä haltijatar. Ja se sanoi, että pojat, mä haluan antaa teille vielä toisenkin palkin. Tai mä en anna sitä suoraan teille, vaan mä annan sen teidän yleisölle. Tästä päivästä lähtien, aina jos te soitatte voipallobiisin viimeisenä teidän setissä, niin viimeisen säkeisön alussa jokainen teidän yleisön jäsen, joka rupeaa rytmikkäästi taputtamaan käsiään yhteen, hän on seuraavana päivänä onnellinen. Ja se taika on kestänyt sieltä asti näihin päiviin. Tänä yönä sataa sulaa, kuin unta valkeaa. Ja hiilestä veistetyt kilvet yli kaupunkiin matkustaa. Vain Vollenpotkubaarissa keskin kallihan kaadutaan. Lasiseen lentokoneeseen yhä uudestaan noustaan. Saat meidin taivas, baby. Saat tuloa ja huomenna on päivä uus. Ja tänään juhlitaan. Kyllä he tuon, rauha ja juo. Kyllä meillekin voi vallon elämä tuo. Kyllä he tuon, rauha ja juo. Kyllä meillekin voi vallon elämä tuo. Ja vielä! Kyllä he tuon, rauha ja juo. Kyllä meillekin. Kiitos! Tami Aholainen! Matti Nurro! Jarmo Hovi! Ari Laaksonen! Viljan Sade! Kuulette meistä vielä!